Well, women's pole vault qualification is underway. 465 will be the eventual auto qualifying height. And Malavisi first up at these early heights. These are just for the athletes to feel their way through into the competition. Get the run up down. 425. Unlikely to be enough to get through to tomorrow night's final. High hopes for Holly Bradshaw, yet to enter the competition. She's chosen to start her campaign at 4 meters 50, and that's where Katharina Bauer. Interesting article explaining how she's got a defibrillator attached in her chest, but able to compete here at the European Indoor Championships. Bauer then, 425, very comfortably. As expected, the main contenders, Stefanidi, the defending European Indoor Champion, reigning World Olympic, high hopes for her, but it is highly competitive. Holly Bradshaw, as I mentioned earlier, certainly a contender. Bauer, 28 years of age, 455 her best from this year. So very early heights, fist bump from coach. So Angelika Moser. The athletes will change their poles through the competition, just getting their run-ups down as they go through the heights. Good plant, rock back. Okay. This could take a while at this rate. Yeah, these are early heights, so I think people, as you say, getting their eye in, getting into the practice. Moser here has got a best of 462, so she can be in and around that. That's also a season's best for her, so again, could qualify. A first-time clearance of 460 might be good enough. Good clearance for the 21-year-old Swiss athlete. Olga Molina, neutral athlete, cleared to compete in the neutral vest, not the Russian colors. Molina then, another competent jump, another fine clearance. Lots of young, talented athletes in this event. Really has had an upsurge in the last couple of years across the world. It's going to be tough, not only here, but also at the World Championships later in the year. Highly competitive event, on the up in every sense. So we're still at 4 meters 25. Tina Sutej of Slovenia. Sutej, clear. Okay. Lots of young contenders, 30 years of age. Now the Slovenian, 456, her best, so quite modest heights. In qualifying, athletes coming in quite low, do you think, Tony? Can I say that? Would you agree with that? Or? That's an interesting one. I mean, they'll have warmed up, so they get used to the track. They'll have trained here on the Thursday or the Wednesday or the Thursday before and experienced the track and got used to it. So they'll have a plan of action. And well, back to this pole vault, 19 athletes started. We've only lost one so far. That's the Finnish athlete Wilma Murto, the World Junior record holder. So Angelika Moser of Switzerland. 440 now. Good clearance. The first athlete we've seen go clear at this new height. As we move higher, we will start to just put the squeeze on some of the maybe lesser competitors, the likes of Stefanidi, Bradshaw, Sidorova, Kyriakopoulou, Bengtsson haven't come in yet. Nicoleta Kyriakopoulou made it a Greek 1-2 behind her teammate Stefanidi last summer at the outdoor European Championships in Berlin, also to join the competition. Good clearance for Kyriakopoulou. In fact, that was the second jump for her, so needed 2 efforts, but made sure on that one. Slightly strained there. Good rock back. Trying to keep as close to the bar as possible. Maybe just slightly drifting away from it. Cost
extra few valuable centimetres. But a convincing clearance for the Greek number 2, or might even emulate that 1-2 here at the European Indoor Champs as they did out. Seuraamaan myös. No nyt päästään juuri seiväshyppy paikalle. Sonia Malavisi, Italia, 4.50. Hänellä ensimmäinen yritys tästä korkeudesta. Karsinta raja on 4.65, 4.50 ja yli menee. Kyllä se rima jää sinne kannattimelle. Italialainen ensimmäisellä yli. Se on hyvä ylitys, kun ensimmäisellä pääsee. Vaikka naisia on paljon mukana, niin se saattaa olla, jos ensimmäisellä yli menee, niin voisi ehkä kenties riittää. Se selviää seuraavan tunnin aikana. Se on pääosin edellisissä halli-eurooppalaisissa riittänyt, mutta tällä kertaa mukana on kyllä erittäin kovakuntoisia naisia, että voi olla, että pitää hypätä vielä korkeammalta, mutta kun menee ensimmäisellä, niin se on aina, kaikki on kotia päin ja voipi olla, että se sitten lopulta riittää ja se on arvokas ylitys. Menee taidokkaasti yli, saa rimaan pomppimaan juuri sopivat, että se pysyy ylhäällä. Hän siis 4.50 oma ennätys italialaiselle lyötynä tuloskirjoihin. Sivua omaa ennätystä. Irina Chuk Valko-Venäjältä. Seuraava yrittäjä samasta korkeudesta. Karsinnassa yhdellä patilla hypätään ja tämä on paljon selvempi ylitys. Tyyli puhdas 4.50. Chuk seuraavaan korkeuteen, jos sinne tarvitsee mennä. Chuk on hypännyt juuri sen karsintarajan 4.65 oman ennätyksen tällä hallikaudella, mikä on samalla maan ennätys. Hän ei ole mikään junioritähti ollut sillä tavalla, ei ole mitalia nuorten arvokisoissa, niin kuin melkein näillä kaikilla naisilla, jotka tässä kärkipäässä hyppäävät, niin heillä mitaleja kyllä riittää. Taitelee yli läheltä toki. Monta senttiä rimaa ei korkeammalta olisi tuolla hypyllä saanut olla, mutta toisaalta nyt oli tuo korkeus ja ylitys riittää mainiosti. Angelika Bengtsson, ruotsalainen, vielä hetki hymy huulilla ja sen jälkeen keskittyminen seuraavaan hyppyyn. 4.40 meni ensimmäisellä yli, nyt 4.50 hänen yrityksensä ja pudottaa. Hän on hypännyt 4.81 Ruotsin ennätyksen tällä hallikaudella, mutta nyt ensimmäinen ei onnistu. 2 yritystä jäljellä. Ja seuraavaa naista myös nopeasti sinne hyppäämään. Tiina Sutei, Slovenia. 4.50 seuraava yrittäjä. Hänen pöytäkirjastaan löytyy 4.40 ensimmäisenä 4.25 yksi pudotus. Ja nyt 4.50. Tällä kaudella 4.56 mennyt. Eikä lähelläkään ensimmäinen yritys. Pahasti kaatuu oikealle. Ennätys toki Suteilla kova, 4.71. Ei tähtien luokkaa, mutta siitä huolimatta hyvä ennätys. Joutuu karsinnassa 4.50 uudestaan. 40 metriä lisää tuohon, niin ihan niin kuin arvokisa finalistitason juoksijaksi. Toistaiseksi hän on ollut parhaimmillaan 60 metrillä. 100 metrin ennätys on 11.12 ja että pärjää 100 metrin arvokisoissa ainakin mitalitaisteluun, niin vaatii kyllä parikymppää ennätyksen pudottamista. Tästä hallikauden kautta hyvin suorituksiin Sidorova aloittaa 4.50 ja ensimmäisellä yli ja on kyllä ilmaa hurjasti venäläisurheilijalla. Tässä vielä nähdään. 4.91 tällä kaudella. Joo, ja 6 kilpailua käyty näin, niistä huono on 4.71 ja tuo hyppy ehkä kertoo sen, että miksi näin on. Hirmu hyppy. Vielä on myös Holly Bradshaw ja Katerina Stefanidi aloittamatta. Bradshaw pitäisi avata 4.50. Stefanidi sen sijaan odottelee vielä ennen kuin haluaa aloittaa hyppäämisen. Kion Romaran Ranskasta. Hän odottelee vuoroaan. Vielä ei ole lupaa aloittaa. Seiväshyppykarsinta, sitä vielä jatketaan pitkän kaavan mukaan. Pilvamurto on siis ulkona, 4.25 oli liikaa tänään suomalaiselle. Sidorova, Chuk, Malavisi on nähty, 4.50 ylityksiä. Bengtsson ensimmäisellä pudotus, sekin seurattiin ja on myös Kirjakopoulu, toinen kreikkalaishyppääjä, mitaliehdokas mahdollisesti myös, hänkin vielä karsinassa mukana. Ja nyt sitten hyppylupa on annettu ja ranskalainen pääsee kokeilemaan 4.50. Ennätys on hyvä, 4.73 hänellä.
tältä kaudelta. Ja nuoresta hyppäistä edelleen on kysymys, kun 23 vastaan ikää hänellä lähestyy hyppypaikkaa ja siitä ilmojen teille ja yli menee. Ei yhtä ilmavaa kuin Sidorovalla, mutta hyvä hyppy joka tapauksessa. Menee seuraavaan korkeuteen. Ja aika 14.02 noille pika-aidoille, mutta lakaerä on ihan loppupäässä. Holly Bradshaw yrittämässä seuraavaksi seiväskarsinassa 4.50, eikä vaan yritä, vaan ylittää. Ensimmäinen hyppy ja heti onnistuminen. Tilasto 2. Hyppää korkean hypyn 4.50 menee ensimmäisellä ja aika korkeita hyppyjä naiset vielä tässä tekee. Ei voi olla, että vaaditaan enemmän kuin 4.50, mutta Bradshawlla ainakin on siihen varaa. Joo, 4.60 lienee seuraava korkeus, mihin mennään sitten. Mutta vielä on siis tukkunaisia yrittämässä 4.50, paljon pudotuksia. Ja yksi vielä aloittamatta kokonaan, joten pitänee hypätä vielä ylempää. Seuraava yrittäjä Angelika Moser, sveitsiläinen, joka oli jo hyvässä kiidossa, mutta takapakkia muun muassa viime kaudella. Ehkäpä suunta on nyt ylöspäin. 4.50 toinen yritys ja yli menee. Seuraavaan korkeuteen ja loppukilpailupaikkaa kohden Moser, joka muun muassa suomalaisia Minna Nikkosta ja Vilma Murtoa vastaan on niin kotimaassa kuin muuallakin aina monesti vastassa. Jatkaa karsinassa hänkin. Ja vielä ohjeet katsomosta hyppyyn Moserille. 4.50 toisellaan. Ensimmäisellä ylittäjiä on 5. Nyt toista kierrosta mennään. Olga Mullina, hänellä yksi pudotus 4.50. Alemmissa korkeuksissakin on rastia pöytäkirjassa. Toinen yritys. Hänellä 4.50. Ja kauden parhaan tuntumassa liikutaan nyt, jos yli menee. Ja menee yli. 4.50. Hänkin kamppailee yhä loppukilpailupaikasta. Ennätys 10 senttiä korkeampi 4.60. 4.50 sivuaa kauden parastaan. Oli nyt 7. Ja silloin 7. ylittäjä 4.50. Ja seuraava Bengtsson, ruotsalainen. Toinen yritys 4.50. Ja pudottaa toisen kerran. Ja tiukka paikka on tulossa, koska ja kyllähän se näin on, että tää ei riitä. Yli on mentävä ruotsalaisen 4.50 ja sitä kautta jatkettava seuraavaan korkeuteen. Nimittäin Stefanidi ei ole aloittanut muun muassa ja vielä monta yrittäjää siis 4.50 tulossa toisellakin kierroksella. Ja siellä on pudottaneessa Kirjakko-Pouloa, joka todennäköisesti menee tästä yli, että kyllä ehdottomasti on 4.50 hypättävä ja sekään ei välttämättä riitä ja varsinkin kun Bengtssonilla on 2 pudotusta nyt tässä alla, että vaikka menee 3. yli, niin tarvitaan vielä ylitys seuraavastakin korkeudesta. Putoaa riman päälle, hyppyä jatkuja. Nyt on, Bengtsson on kyllä vaikka nuoresta iästään huolimatta niin paljon kisoja kiertänyt ja tämmöisessäkin paikoissa ollut, mutta kyllä tulossa seuraavan reilun tunnin aikana, kun Tiina Suteen 4.50 toinen yritys on siis pika-aitojen alkuerävaihe tulossa hetkisen päästä. Elmo Lakka miehissä, 3 suomalaisesta naisissa ja jokaisella, miksipä ei myös Bogdanovilla sauman päästä jatkoon alkueristä, jos ajatellaan eriä. Suteen jatkoon ainakin karsinnassa toistaiseksi 4.50 ja se kuittaa jo viimeistään Bengtssonin tilanteen. Pakko mennä yli. No se oli oletettava muutenkin. 8 ylittäjää on nytten ja siellä on kyllä kovia hyppääjiä. 2 pudotuksella Kirjakko-Poulolla on 2. Tsekkiläisiä yrittämään 4.50. Seuraavaksi meilläkin pari kilpailijaa Meles Svabikovaa sekä Romanna Malakovaa. Ja Malakovaa otetaan kuviin. Hän on ylittänyt, kuten nähdään pöytäkirjasta, 2 edellistä korkeutta 3. ja sama sarja pitäisi pystyä pitämään, mikäli aikoo vielä pysyä leikissä mukana. Loppukilpailupaikka ollaan aika lailla kauden parhaan tuntumassa nyt jo tällä hetkellä. Ja yli menee! Hieno onnistuminen! 4.51 tällä kaudella ja nyt 4.50. 3 korkeutta 3. Kovaa kilpailemista. Ja iloisesti vaan kohti seuraavaa korkeutta ja se on jo lähellä omaa ennätystä sitten, kun rima nostetaan ylemmäksi. Seiväshypyn karsinta alkoi yli 1,5 tuntia sitten ja vielä jatkuu tunnin verran melkein. No, voi olla sitä luokkaa ihan hyvinkin ennen kuin selvillä loppukilpailijat.
Ja nyt on jännittävä hyppy käsillä seuraavaksi. Angelika Bengtsson, arvokisa mitalisti EM-tasolta, peräti MM4 4 vuoden takaa. Nyt tiukassa paikassa, on hyvin keskittynyt, hieman puoliäkäinen kun lähestyy 4.50. Viimeinen yritys ruotsalaisella, kova tulos siis tältä kaudelta ja ei pääse yli, tai pääsee yli, mutta pudottaa siitä huolimatta ja tämä on jättipaukku. Naisten seiväshypy karsitaan, Bengtsson ulkona finaalista. Tämä on kyllä iso jättipaukku, samalla tavalla kuin edellinen hyppy. Ei jatku riittävästi ja putoaa vähän riman päälle. Tuo maastalähtökään ei ollut tässä hyvyssä niin hyvä, mutta nousukorkeuksia toki olisi ollut riittävästi, mutta putoaa päälle ja putoaa myöskin kisasta. Kisat ja päivät eivät ole veliä tai siskoja keskenään, mutta 4.81 tällä kaudella Ruotsin ennätys ja tänään 4.50 on liikaa. Ja nimenomaan tällä hallikaudella hän on ollut aivan erinomaisessa kunnossa. Ruotsin ennätyksen lisäksi on myöskin Pohjoismaiden ennätys, jota joku aika sitten vielä Vilma Murto piti hallussaan 4.71, mutta nyt Bengtsson 4.80 ja Meijer 4.75. Seipäät pussiin ja kotia kohden. Kirjakopoulu on myös tiukassa tilanteessa, niin ikään arvokisa menestyjä. Nyt pitää mennä yli. Hänellä on 2 pudotusta 4.50. Ja kova on tulos 4.81 pöytäkirjasta myös hänellä. 4.40 siinäkin pientä takertelua, toisella yli nyt viimeinen yritys 4.50. Nicoletta Kirjakopoulu lähestyy ja siitä ponnistus Ilmiön teille ja nyt menee yli ihan puhtaasti. Ei hätää ja tavoittelee edelleen loppukilpailupaikkaa. No, piti olla hänelle ihan rutiinia, 4 kisaa käytynä ja huonoinkin tulos on 4.63, tekee yleensä varmasti tulosta, mutta tiukalle joutuu jatkossakin. Seuraava korkeus on mentävä vielä yli. Ja mennäänpäs jälleen seiväshyppy paikalle. Polak, Kreikka, viimeinen yritys 4.50 hänellä. Kirjakopoulu äsken sen onnistui. Mitä tekee toinen kreikkalainen? No menee yli! Kyllä ihan selvä ylitys. Ja on onnekas, jatkaa seuraavaan korkeuteen, mutta nyt on, no onko tämä tuuria vai ei, mutta rima pysyy, ei muuta kuin eteenpäin. Kaikki lasketaan ja näytti, että etäisyydet myöskin oli hyvin lähellä nollaa. Tultiin melkein samaan reikään alas, mitä mentiin ylös. Mutta rima kiertyy ja se on tärkein. Savavikovaa tsekki ei pysty saamaan ihan selvä pudotus 4.50. Hänet voidaan unohtaa loppukilpailua ajatellen. Tällä hetkellä 4.50 ylittäjiä on peräti 11. Meijer jätti väliin tämän korkeuden ja Stefanidi ei ole vielä aloittanutkaan. Ja Vilma Murto siis on jo oman karsintansa hypännyt 40 tulos hänellä. 4.25 oli liikaa. Edellisissä kisoissa 4.40 riitti finaaliin ja silloin finaaliin meni Minna Nikkanen ja sijoittui hyvin myöskin finaalissa. Oli 6. hyppäsi 4.55, mutta se 4.50 on aika tyypillinen tulos, millä on menty finaaliin. Tästä on tulossa aika kovatasoinen karsinta naisilla. Ja nyt mestari itse hyppäämään 4.60 rimaan korkeutena ja Jekaterina Stefanidi hyppäämään ensimmäistä kertaa karsinnan aikana. Ja nyt nähdään hänen ensimmäinen hyppysä 4.74 hallikaudella tulos toistaiseksi, mutta ennätys kova 4.90 hallissa. Stefanidi liikkeelle, 29-vuotias kreikkalainen Yhdysvalloista, hakee harjoitteluolosuhteita ja yli menee kepeästi 4.60. Se voi jopa riittää, että se oli siinä. Hänen hyppysä 4.65 on karristaraja, mutta 4.60 saattaa olla jo se, että nyt ratkotaan jatkoon menijät todennäköisesti. Oikein hyvä rytminen hyppy, hyvä väliä maasta lähtö ja todella terävästi lähtee tekemään taaksetuloa eli tuota kerävaihetta ja pääsee hyvin seipään mukaan. Aika pitkä hyppy myöskin kertoo siitä, että ei ollut mitenkään hänelle maksimaalisia seipäitä käytössä tässä. Hyppy jatkuu tosi hyvin. Ja Moser 4.60, hänellä ensimmäinen yritys samaan korkeuteen, mikä Stefanidilla äsken nähtiin. Ja sveitsiläinen yläilmoihin ja rima pysyy ylhäällä. Noin Moser ensimmäisellä ja se on tärkeä ylitys hänelle. Nimenomaan ensimmäinen. Seiväshyppy karsinta 4.60 riman korkeus. Irina Zuk hyppy vuorossa. Valko-venäläisen ensimmäinen yritys tästä korkeudesta. 4.60
nousee riman päälle ja yli menee. Hyvä hyppy Tsukilta ja mennään ihan ennätyskorkeuden tuntumassa. 4.65 hänen ennätyksessä ja vain 5 senttiä alempaa yli menee komeasti. Hyvä sarja. Pelkkiä onnistumisia tänään. Ja menee selkeästi yli, hyppää kyllä todella hyvin. Pääsee tosi hienosti tuon seipään rytmiin kiinni ja Seipäs heittää hänet korkealle ja ennätystasolla nainen liikkuu ja todennäköisesti menee tästä kyllä finaaliin. Stefanidi, Moser, Tsuk ylittäjät ja sitten ruotsalaisia lisää. Bengtssonin karsinta oli pettymys. Entäs Mikael Mayer, joka on ylittänyt 4.40, nyt 4.60 yrittämään ensimmäistä kertaa ruotsalainen. 4.75 siis hallikauden ennätys tältä talvelta. 2 vuoden takainen EM5 vauhtiin kiihdyttää askeliaan loppua kohden ja yli menee. Kyllä rima siellä pysyy. 4.60 ensimmäisellä ja nopeasti. Jo 4 naista yli 4.60 ensimmäisellä ja vielä tulossa runsaasti naisia hyppäämään. Voisiko olla niin hurja juttu, että pitäisi vieläkin mennä karsintarajaan, mutta kohtaan se selviää. 4 ylittäjää jo ensimmäisellä. Mayer on Bengtssonin ikätoveri ja he on kilpailleet todella paljon ja ottaneet nuorten arvokisoissa parikin kertaan kaksoisvoiton. Ruotsi odottaa näiltä naisilta varmasti jatkossakin kovaa menestystä. Mayer hyppää tänään hyvin. Yleensä Mayer on ollut jonkun verran Bengtssonin takana ja tällä hallikaudella hyppäsi Pohjoismaiden ennätys eli Ruotsin ennätyksen tuon 4.75. Sai pitää sitä 14 vuorokautta kunnes tuli Bengtsson ja hyppäsi 5 senttiä korkeammalle. Sutei seuraavana hyppäämään 4.60. Aikaisemmat pudotukset lasketaan myös. Ja no tämä ei tuota tulosta ollenkaan. Rima käy korkealla, putoaa alas. 4.60 Sute ei pääse yli. 3. pudotus päivän aikana hänelle. Ja tilanteessa 9. Ja se tämä 4.60 jää viimeiseksi korkeudeksi sitten kuitenkin, mitä hypätään tänään karsinnassa. 8 saadaan loppukilpailuun. Pahasti riman päälle. Kohta on alkamassa myös ottelun pituushyppy. Yksi laji on takana, 60 metriä juoksua. Ja alkamassa siis ihan muutaman minuutin kuluttua 60 metriä aitajuoksu miehillä. Elmo Lakka erässä 4 tavoittelemassa loppukilpailupaikkaa. Starttiaika aikataulun mukaan tuohon erään on 14.26 Suomen aikaa, jos aikataulu pitää ja hyvin on pitänyt. Nicoletta Kiriakopoulu, Kreikka. Ensimmäinen hyppy 4.60, Takereelle 4.50, selvitti viimeisellään ja nyt ensimmäinen yritys 4.60. Kokenut kreikkalainen lähestyy hyppypaikkaa, Seiväs kuoppaan ja yläilmoihin, mutta putoaa hänkin riman päälle ja ensimmäinen on pudotus. Myös suorassa lähetyksessä, miten mitaleita jaetaan. Angelika Sidorova, venäläinen hyppäämään 4.60 ensimmäistä kertaa. Ja oletusarvo on, että tämäkin pitäisi olla helppo korkeus hänelle. Joo, niin onkin ja menee 4.60 ensimmäisellä. Stefanidi, Tsuk, Mayer, Moser ja nyt Sidorova. 4.60 ensimmäinen ja onnistuminen. Sidorova viime vuoden hallimaailmanmestari. On kyllä kaikki nämä hypyt, mitkä TV-kuvissa on, tai molemmat hypyt, mitkä on TV-kuvissa näkynyt, niin ollut kyllä todella vakuuttava. Ja siltä myöskin tuo tilastotulokset näyttää hänen osaltaan. Hän ei juuri tuloksetta ole jäänyt ja 4.71 tosiaan huonoin tulos tälle hallikaudelle. Holly Bradshaw myös lähtöalueella kohta valmiina hyppäämään korkealta. Ensimmäinen yritys hänellä tulossa vasta eteen. 4.60 pudottajia löytyy 7. Tähän mennessä 5 on mennyt yli. Ja 8 siis loppukilpailuun. 4.65 on karstaraja. Ja niin kauan hypätään, että sopiva määrä urheilijoita on mukana. 4.60 tässä ratkotaan jo. Bradshaw Seiväs valmiiksi. Ja toinen hyppy päivän karsinnassa brittiurheilijalle. Kiihdytys ja ponnistus ilmoihin, mutta tämä on ihan tosi vaisu yritys. Ei mitään aineesta ylitykseen 4.60 saumaa oikeasti nyt on, jos ajatellaan tavoitteena päästä MM-kisojen ehdottomasti ensi syksynä Elmo Lakalle. Mihin
potentiaali riittää, mitä luulet? Sä hyvin tarkasti pystyt vierestä Jyväskylästä seuraamaan. No, rajoja on turha asetella. Elmo on itse puhunut, että miesten suomenennätys, Artsi Brykkärin suomenennätys ulkoradoilla on yksi sellainen maali ja en mä näe mitään esteitä, että mikä ettei mies voisi sinne mennä. Elmohan viimeistelee tällä hetkellä graduaa ja tehnyt opintoja aika tiiviisti urheilun ohella ja on koko ajan ajatellut niin, että tästä eteenpäin hän on ammattiurheilija ja kaikki on pelissä. Eli itse uskon kyllä, että Elmolla ne parhaat vuodet on vielä edessäpäin. Aika on ja kohta juoksemassa siis EM alkuerässä 60 metrillä aitajuoksussa. Seiväshypyssä karsinta jatkuu vaan. Kioro Marin, Ranska meni jo yli. Mullina ei jatkoon pääse. Hän pudottaa kolmannen kerran tai edes pudota. Timboksi jää 4.60. Kolmas raksi pöytäkirjaan hänelle. Ja tilanne on nyt se, että 4.60 ylittäjät heillä ihan tuttu juttu. Mutta nyt 8 paikalla Sonia Malaviisi, italialainen, meni 4.50 ensimmäisellään kiinni viimeisessä finaalipaikassa yksin. Eli tavallaan katsellaan, pystyisikö joku vielä sotkemaan 4.60 sitä tilannetta. Hyppäämässä tsekkiläinen Malkovaa. Pystyykö hän menemään kolmannella yli? Ei enää. Monta edellistä korkeutta kolmannella yli, mutta ei enää tätä. Ja ei pääse loppukilpailuun, vaikka venyykin oman tason nähden hyvin. 4.50 tulos hänelle. Meneillään ottelun pituushyppy. Seiväskarsinta kohta loppumassa. 60 metriä aitajuoksun miesten viimeinen erä tulossa ihan muutaman minuutin kuluttua. Malaviisi on 8. ja hänellä on hyppy vielä 4.60 jäljellä. Ja jos yli menisi, niin se varmistelisi jo kyllä paikkaa loppukilpailuun. Muuten saa jännätä italialainen. Hänen hyppynsä tässä ei pääse yli. Kohtuullisen hyvä yritys joo, mutta liikaa on ihan ennätyskorkeuksissa liikutaan nyt italialaisella. 4.50 oli jo ennätys ja nyt jos on 10 sentillä pystynyt parantamaan, niin olisi ollut kova juttu, mutta loppukilpailupaikka se voi olla silti hänen. Se selviää muutamien minuuttien päästä. Kyriakopoulou muun muassa vielä hyppäämättä, Polak, toinen kreikkalainen niin ikään. Ja Bradshaw, joka pudotti Päivänä. Tänään ei aitoja enää juosta tänään alkuerien jälkeen, kun naisetkin ovat alkuerät juosseet, niin sen jälkeen 60 päivä ja huomenna uusi rypistys. Seiväshypyssä, meneekö? Ei, Sute ei pääse kuitenkaan yli. Hetken näytti, että rimaa pysyy ylhäällä, mutta eipä kuitenkaan. Sutein kolmas yritys on rasti. Hän ei pääse loppukilpailuun, näin se on. 9. karsinassa nyt tällä hetkellä. Kyriakopoulou, hänellä sama homma, viimeinen yritys 4.50 meni viimeisellään. Ja sama pitäisi hoitaa myös nyt kreikkalainen Kyriakopoulou. Viimeinen yritys 4.60 ja kohoaa yli. Sama homma ja loppukilpailu näyttää odottamaan kreikkalaista. 4.60, kolmas ja yli meni. Ja vielä uudestaan, jos on ollut ongelmia päiväaikana, niin tässä hypyssä niitä ei juurikaan ole. Suoraan vaan rima yli ja ei huolta. Kyriakopouloulla on hyppyä vaihdellut koko päivän aika paljon, mutta sitten kun se hyppy ja maasta lähtö toimii, niin hypyistä tulee kyllä korkeita ja kyllähän yksi mitaliehdokkaista on. Toki kiven kova tulee olemaan myöskin finaali. Hyvässä kunnossa on naiset. 4.60 tänään maankieli korkeus seiväshypyn karsinnassa ja lopulta 2,5 tunnin uurastuksen jälkeen finaalistit alkavat olla